Ja kun kaikki maailman huippunimet olivat paikalla, oli odotettavissa varsinainen juhlakisa. Sattui tuommoinen kiva numerokin, lähtönumero, että 8, kun on sponsorillakin 8 siinä. Ja sehän on myöskin, jos sattuu menee katolle, niin se on edelleen 8 se numero. Ihan tyytyväinen. Ajona ja asfalttispesialisti on vasta 70. Pentti Airikkala ja Sierra Cosworthin ensiesiintyminen MM-areenalla alkaa loistavasti 3 sekuntia. Wilson kuljettaa seuraavaa tehdas Cosworthia ja mahtuu myös 10 nips. Kolmannen tehdasboardin puikoissa on Jyskälän ensikertalainen Franco Cunico 30 nopein. Pentti Airikkalan hieno matka päättyi pian tämän pätkän jälkeen harmittavaan vaihelaatikko vikaan. Auto oli kuitenkin jo todistanut vauhtinsa. Malcolm Wilsonin edellisestä suurajosta on aikaa 4 vuotta. Hyvin britti kuitenkin muistaa tien luonteen ja on 9. Malcolm Wilson tekee hienoa työtä ja kyllä täytyy tunnustaa ammattimiehen taidot. 10. tila. Franco Cunico puolustaa hyvin Fordien mainetta ja on noussut tuloslistoilla kohisemalla. Nyt on sijoitus jo 15. Malcolm Wilson teki hienoa työtä ja nousi tällä pätkällä ohi Orion. Franco Cunico todisti, että Englannin sorateiden koluaminen ei ole mennyt hukkaan ja Italiana. Malcolm Wilson intoutui menemään oikein urakalla ja hämmästytti kaikki myhimpään katsojat hienoilla ajolinjoilla. Tasan samat sekunnit Kennethin kanssa ja 8. tila kokonaiskisassa pysyi edelleen. Franco Cunico yllätti varmasti kaikki, ajoi hurjia 10 joukkoon aikoja. Yleiskilpailusijoitus oli